Mä koen tänään inspiraatiota puhua mun kokemuksesta liittyen siihen, että mikä on se mun konkreettinen tehtävä just tällä hetkellä täällä maailmassa. Et vaikka se meidän perimmäinen tehtävä on anteeksianto, niin meillä on myös se tehtävä, mitä meidän kussakin hetkessä kuuluu tehdä. Ja joskus se voi olla semmoinen pitempikin elämäntehtävä, jota meidän kuuluu täyttää saavuttaaksemme sen päämäärän, mikä meillä on. Eli palaamisen takaisin Jumalaan, heräämisen. Mä oon nyt taas täällä kotona. Mä tulin vissiin 3 viikkoa sitten Hollannista Danielin luota tänne. Ja Daniel on nyt itse asiassa käymässä Suomessa. Hän on ollut nyt suunnilleen viikon ja lähtee huomenna kotiin. Ja oikeastaan tämä teema, mistä mä haluan puhua, niin se alkoi kirkastua eilen. Meillä oli yksi puhelu ystävän kanssa liittyen käytännön asioihin. Daniel järjestää hänen kokoontumisen Hollannissa, mutta sitten siinä puhelussa siinä tuli tämä teema jotenkin pinnalle, koska Danielilla on tosi selkeästi se kaikki tapahtumien järjestäminen, ihmeen oppikurssiin liittyvien tapahtumien ja retriittien järjestäminen. Nyt se, mitä hänen kuuluu tehdä just tässä hetkessä. Ja sitten mulle tuli sen puhelun jälkeen ihan sellainen, että mä en tiedä, mitä mun kuuluu nyt tehdä. Et musta tuntuu, että mun kuuluu nyt vaan lennellä edestakaisin ja mä en tiedä, mitä mun pitää tehdä. Sitten mä vähän aikaa rukoilin sitä asiaa. Ja sitten mä tajusin, että kyllä mä tiedän, mitä mun kuuluu tehdä. Että mä en vaan halua hyväksyä sitä, koska ego ei koe, että se on tarpeeksi hieno juttu. Että ego haluaisi tehdä jotain. Ego haluaa määritellä sen, että mikä on hyväksyttävää ja mikä ei. Mä haluan lukea pätkän ihmeiden oppikurssista liittyen tähän, koska tää on niin hyvä, tää sopii. Tää on harjoituksesta 154. Mä luen 2 ensimmäistä kappaletta. Olen yksi Jumalan sanan julistajista. Älkäämme tänään olko ylimielisiä tai valheellisen nöyriä. Olemme nousseet tällaisten typeryyksien yläpuolelle. Me emme pysty arvostelemaan itseämme, eikä meidän tarvitse sitä tehdäkään. Se olisi vain yritys olla tekemättä päätöksiä ja lykätä tuonnemmaksi omistautumista tehtävällemme. Meidän tehtävänämme ei ole arvostella omaa arvoamme, emmekä voi tietää, mikä tehtävä meille on parhaaksi tai mitä voimme tehdä sen suuremman suunnitelman puitteissa, jota emme pysty näkemään kokonaisuudessaan. Meidän osamme on määrätty taivaassa eikä helvetissä, ja se, mitä me luulemme heikkoudeksi, voikin olla vahvuutta. Se, mitä luulemme vahvuudeksemme, onkin usein ylimielisyyttä. Olipa sinulle määrätty tehtävä mikä hyvänsä, sen valitsi sinulle Jumalan puolesta puhuva ääni, jonka tehtävänä on puhua myös sinun puolestasi. Hän valitsee ja hyväksyy sinulle oman tehtäväsi, sillä hän näkee vahvuutesi täsmälleen sellaisina kuin ne ovat, ja on myös täydellisesti tietoinen siitä, miten niitä parhaiten voidaan käyttää, mihin tarkoitukseen, kenen hyväksi ja milloin. Hän ei työskentele ilman omaa suostumustasi, mutta hän näkee pettämättömästi sen, mitä sinä olet, ja hän kuuntelee ainoastaan omaa ääntään sinussa.
Eli mä selvästi koin sellaista ylimielisyyttä liittyen siihen tehtävään, mitä Pyhä Henki nyt niin johdattaa mua tekemään. Koska se tehtävä on ihan konkreettisesti se, että mä autan Danielia siinä niissä tehtävissä, mitä hänellä on nyt. Eli järjestää näitä tapahtumia, retriittejä, pitää yllä ihmeiden oppikurssilaisten tätä verkostoitumista ja sitä yhteyttä ja mainostaa kaikkia niitä tapahtumia, organisoida. Paljon sellaista, että hän on tietokoneella ja tekee siihen liittyvää työtä. Ja sitten se, että miten mä voin siinä auttaa, niin on niihin tapahtumiin ja siihen organisointiin liittyen se, että mä voin yhdessä hänen kanssa rukoilla asioita, osallistua johonkin puheluihin, sitten ehkä tehdä jotain käytännön juttuja liittyen niihin. Mutta sitten se, mikä kaikista eniten tökkii mun egoa, on se, että mun kuuluu huolehtia niinku muista käytännön asioista, kuten vaikka siivoamisesta ja ruoanlaitosta ja mistä tahansa sellaisesta, mitä Danielin pitäisi muuten tehdä ja mikä veisi hänen aikaa siltä itse siltä johdatetulta tekemiseltä. Ja mulla oli siitä kokemusta, kun mä olin siellä Hollannissa, että meillä oli esimerkiksi pari sellaista kokoontumista, mitä ennen mulla oli tosi selkeä johdatus, että mun pitäisi pitää. Johdatus ei koskaan, että pitää, mutta se, että kun seuraa sitä, niin se on se paras vaihtoehto. Eli mun johdatus oli, ainakin 2 kertaa oli sellainen tilanne, että mun johdatus oli siivoa se talo ja järjestellä kaikki kokoontumista varten. Ja Daniel teki sillä aikaa jotain niitä omia juttuja. Ja mä muistan, miten onnellinen mä olin, kun mä siivosin siellä, koska se tuntui jotenkin koko ajan, mulla oli niin semmoinen tuettu olo, niin kuin, että mä toimin täysin hengessä ja se oli tosi ihanaa, se tuntui sydämestä tosi ihanalta. Ja sitten mä koin samaa nyt tänään, kun Daniel on täällä ja tekee niitä samoja juttuja, järjestelee retriittiä tuossa tietokoneella, niin mä koin johdatusta siivota täällä ja pitää tämän niinku ympäristön kunnossa. Ja sitten se tuntui tosi onnelliselta. Mutta se, mitä mä joudun siinä prosessoida esimerkiksi illalla, oli se, että mulla on ollut tällaisia ajatuksia välillä ja tällaisia niinku, judgments, niinku, tuomitsevia ajatuksia liittyen siihen, että esimerkiksi naiset, jotka huolehtii kodista ja miehestä ja tällaisista, ja mies tekee niinku jotain niinku muita juttuja. Ja mulla on ollut tuomitsevia ajatuksia, että sellainen on jotenkin vähän, että ei niinku arvosta itteensä tai jotain muuta tällaista. Ja mä en ollut edes ajatellut sitä asiaa pitkään aikaa, koska ei ollut sellaista tilannetta, että olisi tarvinnut ajatella. Ja sitten mä huomasin, että mä oon jossain vaiheessa, jossain aiemmassa parisuhteessa esimerkiksi kokenut olevani just tällainen itsenäinen länsimainen nainen, joka niin kuin kaikki kotityöt jaetaan ja joka todellakaan ei palvele miestä eikä alennu niin kuin tällaiseen. Joo. Ja sitten nyt mä huomasin, että mun täytyy vaan päästä irti kaikista noista ajatuksista, koska se ei mitenkään nyt palvele tätä hetkeä, koska nyt mun tehtävä on selvästi palvella Jumalaa sitä kautta, että musta tuntuu, että nyt mä joudun niinku palvella Danielia, mitä hän pyytää, niin sit mun tarvii tehdä. Ja mä koen, että se niinku vapauttaa tosi paljon nyt mieltä tässä hetkessä sellaisesta ylpeydestä.
ja hauskaa. Meillä oli aamulla, meillä on Danielin ystävän kanssa opiskellaan opiskellaan ihmeiden appikurssia aamuisin videopuhelun välityksellä. Ja huvittava tilanne se oli just tää, mitä mä olin just prosessoimassa. Daniel tarvitsi jonkun niin kuin läppärille tuolin siihen, kun me istuttiin lattialla. Niin heti kun hän sanoi jotain, että hän tarvitsisi jotain, niin mä pomppasin ylös ja hakemaan. Ja sitten molemmat miehet alkoi heittää läppää siitä. Niin kuin just vähän sellaista alentuvaa läppää. Sitten mä olin silleen, että mä haluaisinkin heti nyt jakaa tästä teemasta. Että te heijastatte just täsmälleen mun ajatuksia. Että se on niin kuin jotenkin vähän alentavaa, että mä teen asioita niin kuin miehen hyväksi. Ja sitten just se, että jos mä tekisin jonkun muun hyväksi, koska musta on ihanaa tehdä asioita ihmisten eteen, niin se ei ole ongelma. Mutta just se, että jos mä teen oman poikaystävän hyväksi, niin sehän on niinku tosi väärin, tosi alentavaa. Joo, tosi alentavaa. Että musta on niinku jotain vikaa, mä oon vähän tyhmään karvasta itteeni, jos mä teen niin. Nyt mä jään niille siitä ja sit, sekin oli tosi vapauttavaa, mieltä vapauttavaa. Niin, ja sen jälkeen mä koin inspiraatio siivoa. Ja nyt musta ei tunnu enää, että on niin paljon sellaista tuomitsemista asian suhteen, että alkaa tuntua hyväksyvältä, että ihanaa, että mä saan nyt herätä tässä kohtaa tätä kautta, että mä vaan teen mitä pyydetään. Ja mä myös näen, miten hyödyllistä se on just, että jos Danielin johdatus on nyt tässä hetkessä järjestää retriittejä ja tapahtumia, niin totta kai se on hyödyllistä, että joku niinku auttaa siinä, sekä siinä että myös muissa niinku käytännön asioissa vapauttaa hänelle aikaa siihen, niin totta kai se tuntuu ihan loogiselta. Mutta silti vähän on sellaista. Joo, tulee vähän sellaista ekoajatusta, että kyllä mä haluaisin kuitenkin tehdä niin jotain omaa juttua. Mutta se on just toi, mitä mä luin äsken tuosta ihmeiden oppikurssista, mitä siinä puhutaan siitä, että mun tehtävä ei ole arvostella sitä, mikä Pyhä Henki mulle antaa. Mä en voi tietää, mikä on niinku sen suuremman suunnitelman, sillä suuremmalle suunnitelmalle parasta. Niin. Sitten mä haluaisin jakaa yhden kivan jutun. Mä jaan aina Facebook-päivityksestä, sitten mä olin niin iloinen, mutta haluan jakaa videossakin. Mä en ollut kovin tietoinen, ehkä mä oon joskus kuullut, mutta mä en ainakaan muistanut, että on olemassa tällainen raamattu, missä Jeesuksen sanat on merkitty punaisella. Tänne osa tekstistä on punaista. Tämä on englanniksi tämä raamattu. King Jamesin kuningas. Ehkä mä en suomannut tätä. King James Version Bible. Niin, heti kun mä sain kuulla siitä, mä olin ihan sellainen, että hei, voi vitsi, mä ehkä haluaisin tollasen, että kuulostaa ihanalta. Siis mä heitin sen Jeesukselle, että jos tää on niinku, jos sä tahdot, että mulla olisi tää raamattu, niin voit antaa mulle sen. Suunnilleen näin, en mä ihan muista mitä mä sanoin. Seuraavana päivänä meillä oli kiva johdatettu reissu Helsinkiin. Ja siellä me käytiin kiertelemään, siellä oli se Lux valotaideteos näyttely. Niin me kierreltiin siellä ulkona katsoa niitä valotaideteoksia. Ja sitten yhtäkkiä mä vaan
huomasin sellaisen kristillisen kirjakaupan ja mä koin kovasti, että mä haluan, tuntui sydämessä, että mä haluan mennä sinne. Ja mä en sillä hetkellä muistanut sitä koko raamattu juttua. Ja sitten mä huomasin siellä vaan kahvia. Mä kysyin, että saaks myydä sitä kahvia täällä. Sitten mä join siellä kahvia. Sitten mulle yhtäkkiä tuli mieleen se raamattu. Siinä oli semmoinen raamattuhylly. Ja mä muistin sen raamatun ja mä olin just sellainen, että okei, mä kysyn myyjältä, että onko tää se raamattu. Niin sillä hetkellä tää osui mun silmiin, että oli siinä hyllyssä. Words of Jesus in red. Wow! Sitten mä olin ihan silleen, wow. Nyt mä sain sen raamatun. Sitten oli vaan 15 €. Sitten mä olin ihan innoissaan. Daniel tuli just siihen kauppaan sisään, se oli jäänyt puhua jotain puhelua sinne ulkopuolelle. Sitten hän ymmärsi heti, että mikä niinku ilonaihe se oli mulle ja että mä koin sen niinku ihmeeksi, että mä sain tän. Myyjä ei ollut ihan messissä, että mä intoilin sille, että vau, että Jeesus johdatti mulle tän ja myyjä vaan niinku katsoo, että se ei jotenkin. Niin. Joskus ne on ehkä niin henkilökohtaisia tällaiset, että kokee ihmettä ja iloa jostain asiasta. Joskus ne on niin henkilökohtaisia, että eikö sitä ehkä muut ihmiset edes ymmärrä, ja yrittää jakaa, mutta ei se haittaa. Joo, sen jälkeen me ollaan parina iltana luettu Danielin kanssa tätä. Joo. On vähän silleen vaikea tekstiä. Mutta se miltä tuntuu lukea tätä, se värähtely, niin on silleen wow. Mulle tulee ainakin ihan sairaan hyvä olo. Tai mä koen sen silleen, että mun ei tarvii edes ymmärtää, että mitä mä luen. Koska mä ymmärrän hengessä, mitä mä luen. Ja sit mä koen sen hirveän voimakkaasti. Ja se shifti, mikä tapahtuu olotilassa, niin mä koen, että se on se, mitä mä tarviin siitä, eikä silleen, että mä ymmärrän jotain tiettyä teologiaa jollain tietyllä tavalla. Et kiitos, että mä sain jakaa teille tämän ilon tästä raamatusta. Sitten mä haluaisin jakaa vähän tästä meidän parisuhteesta vielä, koska silloin kun mä lähdin Hollannista tänne Suomeen takas, niin mun johdatus oli ainoastaan se, että mä menen takas Hollantiin 7. helmikuuta. Siis mä olin tosi vihainen Jeesukselle, tai silleen mä ärsytti, että miksi mun pitää mennä niin pitkäksi aikaa, että mä en tykkää mistään etäsuhteista. Totta kai ymmärsin samalla hetkellä, tai niinku samaan aikaan, että se on just se, että kysehän on aina niinku tykkäämisten ja ei-tykkäämisten irtipäästämisestä myös. Semmoista omista preferensseistä luopumisesta. Eli siinä mielessä mä kyllä näin, että se on hyödyllistä kokeilla tällaista etäsuhdetta. Mutta mä olin joka tapauksessa tosi ärsyyntynyt Jeesukselle. Mutta sitten kun mä päästin irti siitä asiasta, niin sitten mun mielentila muuttui ihan täysin. Ja mä aloin nähdä sen, että se eheytyminen, mikä meidän mielessä tapahtuu ja mitä varten meidän suhde on olemassa, niin se jatkuu ihan samalla lailla, ei siihen tule mitään katkosta. Koska ennen kuin mä menin Hollantiin, niin mehän tehtiin niin tätä tehtävää videopuheluiden kautta. Sillä, että me lähes joka päivä niin jaettiin kaikki, mitä siihen nousi, mitä tarvii jakaa, ja toinen piti aina tilaa. Ja se oli se oleellinen asia, ja se ei mitenkään niin loppunut tai lopu siihen, että me ollaan eri maassa. Jotenpä näin niin sen jatkumon. Ja alkoi tuntua, että se mitä muodon tasolla tapahtuu on ihan täysin epäoleellista, koska se mielen eheytyminen tapahtuu koko ajan. Ja sitten mä tulin tänne Suomeen ja sitten se todella alkoi myös tuntua siltä, että en mä kokenut, että siinä on mitään suurta eroa.
että mä koin tosi onnelliseksi meidän tämän suhteen. Ja nyt mä huomaan, että mulla on uudestaan nousee huolta, että Daniel lähtee huomenna kotiin. Ja sitten on 3 viikkoa ennen kuin mä menen takas Hollantiin. Nyt mulla tulee taas uudestaan vähän sellaista, että oi ei, että mulla tulee varmaan ikävä tai jotain tällaista. Näin. Joo, mä haluan päästä siitä irti. Mutta tähän mennessä meni niin hyvin ja tuntui niin eheyttävältä, että mulla on kyllä ihan luottavainen mieli, että on jatkossakin mukavaa olla myös etäsuhteessa. Että mä voin päästä irti semmoisesta tuomitsemisesta, että se olisi jotenkin ankeeta. Musta tuntuu, että tässä on ehkä kaikki, mitä mä haluan nyt jakaa mun kokemuksesta tällä hetkellä. Joo, kiitos. Moikka!